Se on Vespa tässä morjessa. Jatketaan tätä Ami ja kirjaa. Tuota, viimeksi jäätiin osa neljä tai lukuun neljä, mikä oli nimeltä poliisi ja sitten siinä poliisit ja mitäs kaikkea. Siinä oli kaikkea jännä. Okei, mennään sitten lukuun viisi eli kaappaus Kun tulimme kotiportille, niin Ami kysyi, aiotko mennä nukkumaan? Kyllä, olen todella väsynyt. Mitä sinä aiot tehdä? Palaan alukselleni, teen ehkä pienen kiertoajelun tähdissä, Aikomukseni oli kutsua sinut mukaan, mutta jos olet väsynyt, en enää. Entäpä isoäitisi? Tämä on uskomaton mahdollisuus päästä lentävään lautaseen. Tämä uskomaton mahdollisuus päästä lentävään lautaseen sai väsymykseni kaikkoamaan ja tunsin itseni virkeäksi. Keksi, noitiskeinon, miten olla ulkona ilman, että hän huomaisi poissaoloani. Syön ruokani, sitten panen tyynyn peiton alle niin, että jos isoäitini käy katsomassa, hän luulee minun nukkuvan. Jätän vaatteeni puujenha, hajaan niin kuin aina teen ja panen ylläni toiset, toiset vaatteet. Toimin varovaisesti ja hiljaa. Hyvä, älä suotta huolehdi, me palaamme ennen kuin hän ehtii herätä. Toimin suunnitelmani mukaisesti, mutta kun yritin syödä pihviä, minua yökötti enkä saanut sitä nielyksi. Pian kävelimme jo kohti, kohti rantaa. Miten pääsen alukseesi? Minä uin sen luo ja tuon sen lähemmäs rantaa. Etkö palele vedessä? En, sillä tämä puku suojaa kylmältä ja kuumalta paremmin kuin uskotkaan. Odota tässä, minä hän aluksen. Äläkä pelästy, kun palaan. Hänen varoituksensa oli tarpeeton, sillä en hän enää pelännyt Amia, ystävääni. Ami kulki kohti leppoisia aaltoja, meni veteen ja alkoi juuda. Hieman etämpänä hän häipyi pimeyteen, sillä kuu oli piiloutunut uhkavan pilvi, näköisten pilvien taakse. Minulla oli nyt ensi kertaa tilaisuus ajatella itsekseni Amin ilmestymisen jälkeen. Ami, avaruusolento. Oliko hän totta vai oliko kaikki unta? Odotin kauan ja aloin huolestua. Olin yksin pimeällä ja hyvin autiolla rannalla. Olin aikessa mennä avaruushalukseen. Mielikuvitykseni sai minut näkemään outoja varjoja liikkeitä hiakalle ja kallioiden lomassa. Ja vedestä nousevia hämmäriä hahmoja. Jospa Ami ei ollutkaan se, se herttainen ja rauhallinen ystävä, miltä hän vaikutti. Ehkä, ehkä hän vain teeskenteli kilttiä voita, voittaakseen luottamukseni. Jospa hän aikoikin siepata minut. En oikein voinut uskoa sitä. Juuri silloin ilmien eteen ilmestyi kauhtu, kauhistuttava näky. Veden alla hehkui ensin vihreän keltainen valo. Sitten aluksen ohjelma näkyi aaltojen alta. alus vierasta maailmasta. Aluksen koko runko tuli esiin, se oli soikea ja siinä oli pyöreitä aukkoja, joista näkyi valoa. En ollut odottanut mitään sellaista ja suunnaton kauhuudet täytti mieleni. Oli ollut ihan mukavaa jutella Pikpojan kanssa vai oliko hän poika. Hänellä oli ystävälliset kasvot, vai oliko hänellä naamio. Ei ollut lainkaan mukavaa seistä yksin rannalla yön pimeärässä katsomassa toiselta planeetalta tullen auksen nousevan vedestä. Unohdin pojan ja kaiken, mitä hän oli minulle sanonut. Alus muuttui hirveäksi tuhokoneeksi, joka tuli ties mistä ulkovaruuden hämärästä maailmasta. Se oli täynnä hirviöitä ja autuksia, jotka olivat tulleet kaappaamaan minut. Alus näytti minusta suuremmalta kuin se, jonka olin nähnyt jo lasketuvan vain tunt vai muutama tunti aiemmin. Se alkoi lähestyä keino keinuen muutaman metrin venepinnan yläpuolella. Hiljaisuus oli pelottava. Alus lähestyi vääjäämättä. Halusin paeta ja toivon, että en olisi koskaan tavannut ketään avaruusalentoon. Halusin kääntää ajan taaksepäin ja olla turvallisesti omassa sängyssäni, niin nukkua lähellä isoäitiäni ja olla tavallinen poika, jolla on tavallinen elämä. Tämä oli kuin painajaista. En voinut juosta, en saanut katsotani tuosta syöksyvästä hirviöstä, joka oli tullut kaappaamaan minut ja viemään vangiksi ja eläintarhaan. Kun alus oli yläpuolellani, niin tunsin olevani lopullisesti hukassa. Aluksen pohjasta ilmestyi keltainen valo, sitten valonheitin valo sokaisi minut ja tiesin olevani kuollut. Uskoin sieluni Jumalalle ja päätin antautua hänen tahtoonsa. Tunsin kuinka nousin kuin hississä, mutta jalkani seisovat tyhjän päällä. Aloin kuvitella mustekkalla maisia olentoja, jolla oli verestävät silmät. Äkkiä jalkani laskeutuvat pehmeälle pinnalle ja seisoin valaistussa pehmustetussa huoneessa. Ami seisoi edessäni hymyillen lempeästi takaisin, takaisin todellisuuteen. Öö, ami seisoi edessäni hymyillen lempeästi suurilla lapsen silmillään. Hänen katsensa rauhoitti minua ja palasin takaisin todellisuuteen. Siihen kauniiseen todellisuuteen, jonka hän oli opettanut minut näkemään. Hän pani kätänsä oloilleen ja sanoi, ole ihan rauhassa, ei ole mitään pelättävää. Kun kykenin taas puhumaan, sanoin, sanoin arkailen, minua pelotti kauheasti. Mielikuvituksesi lähti lentoon. Hallitsematon mielikuvitus voi tappaa, voi tappaa kauhuun. Se näkee hirviöitä, omia sisäisiä hirviöitäsi siellä, missä todellisuudessa on ystäviäsi. Todellisuus on yksinkertainen ja kaunis. Olenko minä siis UFOssa? Oikeastaan UFO on tuntematon lentävä esine. Tämä ei ole laikaan tuntematon. Tämä on avaruusalus, mutta voimme sanoa sitä UFOksi, jos haluat. Voit myös sanoa minun marssilaiseksi, jos haluat. Nauramme jälleen iloisesti yhdessä ja pelkoni katosi. Tule ohjaamoon, Ami sanoi. Pienen kaarevan omen läpi pääsimme toiseen osastoon, samanlaiseen kuin se, johon olin saapunut. Olin puolipyörässä huoneessa, jossa oli soikaat ikkunat. Keskellä oli kolme nojatuolia jonkinlaisen koelauran edessä. Lattiarajassa oli useita näyttöpäätteitä. Sekä huone, huone että kalustet oli suunniteltu kuin lapsia varten. Aikuinen ei olisi edes mahtunut sinne. Yletyin kattoon ojentamalla käteni. Tämähän on upeaa. Huudahdi ja menin ikkunan ääreen. Ami tuntui mukavasti keskimmäiseen ojatuolin kojalaudan ääreen. Ikkunasta näin etelä, etelä, kylän valojen kajon. Tunsin hienoista värinää lattiassa ja kylä oli kadonnut. Näkyi vain tähtiä. Mihin Joo, näkyy vain tahtia. Hei, minne kylä katosi? Katso alaspäin, Ami vastasi. Olin vähällä pyörtyä, olimme satojen metrien korkeudessa Lahden yläpuolella. Näin kaikki rannan kylät, myös kotikylämme suoraan alapuolellani. Olimme taas nousseet kilometrejä hetkessä, enkä ole tuntenut sitä lainkaan. Se oli ihanaa, mutta äkileen korkeus huimasi minua. Ami, no mitä? Eihän tämä putoa. Koneisto saattaa kyllä pettää, jos aluksessa on mukana joku, ää, joka on valehdellut. Laskeudutaan sitten heti. Nauluremakka paljasti, että hän oli vain huiputtanut minua. Voiko meidät nähdä maasta? Hän näytti pientä soikea lamppua koelaajossa. Kun tämä merkkivallo palaa, olemme näkyvässä, näkyvässä muodossa. Kun se ei pala, olemme näkymättömiä, kuten juuri nyt. Näkymättömiä. Aivan kuten tämä vieressäni istuva herra, hän sanoi osoittajan tyhjää istunta Säikähdin, mutta hänen kikastuksesta on että hän pilaili jälleen. Miten sen näkymättömäksi muuttuminen on, onnistuu? Jos, jos polkuperän engas pyöri oikein nopeasti, et näe pinnoja. Me panemme tämän aluksen molekyylit nopeaan liikkeeseen. Nerokasta, mutta minä haluaisin, että meidät nähtäisiin. Minä en voi päättää siitä. Kun alukset ovat kehittymättömässä maailmassa, Avustussuunnitelma sää säätelee niiden olomuotoa. Tätä valvoi jättiläismäinen tietokone Galaksimme keskuksessa. En ymmärrä. Tämä alus on yhteydessä supertietokoneeseen, joka päättää milloin otamme näkyvän muodon. Ja miten tietokone tietää milloin? Se tietokone tietää kaiken. Haluaisitko mennä johonkin tiettyyn paikkaan? Kotikaupunkiini. Haluaisin nähdä talomme ilmasta. Asetuin ikkunan ikkunaan nauttimaan matkasta, mutta olimmekin jo perillä. Olimme kulkeneet 100 kilometriä sekunnin murtoosassa. Tällainen vauhti on käsittämätöntä. Kerroin sinulle jo, että emme matkusta, vaan tavallaan siirrämme itsemerin paikkoihin. Kyse on koordinaateista, mutta osaamme me matkustaakin. Katsoin leveitä katuja ja katuvaloja. Kaupunki näytti niin erilaiselta, yön pimeydessä ja taival taivalta katsottuna. Näin kotikorttelini ja kysyin, voisimmeko suunnata sinne. Ole kiltti ja aja hitaasti, haluan nauttia matkasta. Hän sammutti valonheittimät, kukaan ei nähnyt meitä. Liikumme hitaasti äänettömästi tähtien keskeltä, äh, keskeltä kohti kaupungin valoja. Talomme tuli näkyviin. Oli merkillistä nähdä se niin korkealta. Haluatko nähdä, onko kaikki sisällä kunnossa? Kuinka se käy päinsä? Käytämme tätä monitoria. Hänen edessään olevan television tapaiseen ruutuun ilmestyvät kadut ylhäältäpäin nähtynä. Sam samalla tavoin olimme nähneet nukkuvan isoäitin. Nyt kuva näkyy sy ansio ansiosta lisäksi kohokuvana. Tuntuu kuin esine, esineisiin olisi voinut koskaan. Yritin, mutta näkymätön ruutu esti minua. Amia huvitti. Kaikki kokeilevat samaa. Ketkä kaikki? Ethän kuvittele olevasi ensimmäinen kehittymätön olento, joka on päässyt tavarusajeluun. <coughs> niin luulin, sanoin hieman pettyneenä. No, olet erehtynyt. Näytti siltä kuin, kuin olemme menneet talomme. Näytti siltä, kuin olisimme menneet talomme katon läpi. Kolusimme jo, joka nurkka, ja havaitsimme kaiken olevan kunnossa. Miksi siinä kannettavassa televisiossa ei näy syvyyserajaa niin kuin tuossa ruudussa? Se on vanhanaikainen laite, kuten kerroin. Pyysin häntä tekemään toisen kierroksen kaupungin yllä. Lensimme kouluni yli. Näin koulun pihanen jalkapallokentän luokkani. Kuvittelin, kuinka kertoisin ylipäänä luokkatoverillen seikkailustani. Näin koulumme avaruusaloksista. Kiersimme koko kaupungin. Sääli, että on pimeää, sanoin. Miksi? Olisin halunnut aj ajella aluksellasi myös päiväsaikana nähdä ja nähdä kaupunkia maisema maisemat auringonvalossa. Ammi nauroi taas minulle. Haluat haluatko, että olisi päivä, hän kysyi. Etkä ei kuitenkaan kykene siirtämään aurinkoa. Ei aurinkoa, mutta meidät kyllä. Hän käynnisti aluksen koneesta aloimme liikkua hyvin nopeasti. Noisimme vuorten huipulle ja ylitimme ne kolmessa sekunnissa. Sitten ohitimme useita kaupunkeja niin korkealta, että ne näkyivät, että nämä näkyvät vain pienenä pilven kaltaisena läiskinä. Tuota pikaa etenemme eteemme ilmestyi valtameri, joka kylpi kuun valossa. Vain pilvivallit rajoittivat paikotellen näkyvyyttä. Taivaranta alkoi vaalata, kun ensimme kohti itää. Saavuimme rannikolla ja aivan yllättäen aurinko alkoi nousta nopeasti. Minusta se oli uskomatonta. Ami oli sittenkin siitä tauringon. Hetkessä oli valoisaa. Miksi väitit, että et voisi siirtää sitä? Amio huvitti sekaannukseni. Ei aurinko ole liikkunut, vaan me. Tajusin erehdyksen, joka oli täysin ymmärrettävä. On vaikea kuvitella, miltä auringonnousu näyttää sellaisella vauhdilla. Minkä maan yli nyt lennämme? Tämä on Afrikka. Afrikkaa, mutta hetki sitten olimme aivan toisella mantereella. Sinähän halusit lentää päivämallossa. Niinpä tulimme paikkaan, missä on nyt päivä. Jos vuore ei tule Muhammedin luo, Muhammed menee vuoren luo. Missä Afrikan maassa haluaisit käydä? Odotahan. Intiassa esimerkiksi. Ami virnisti ja ymmärsin, etteivät maantieteelliset tietoni olet kovin täsmällisiä. Mennään ensin Aasiaan ja sitten siellä Intiaan. Minkä intialaisen kaupunki tahtoisit nähdä? Ihan sama minulle, valitse sinä. Sopiiko Pompei? Ilman muuta, Ami, tämä on ihmeellistä. Ylitimme Afrikan mantereen hujauksessa. Myöhemmin kotona tutkin kartta ja saatoin seurata reittiämme. Saavuimme Intian valtamerelle ja ylitimme sen juuri, kun aurinko kimaltaen nousi. Pieno olimme Intiassa, alus pysähtyi hetkessä. Meidän luulisi törmävän ikkunata vasten äkkijarrutuksessa, tuumin äänen ihmessäni. Aineen sisäisen liikeenergian hallinta estää sen. Vai niin yksinkertaista? Jatkuu sitten seuraavassa luvussa, eli luku 6 mittasuhteen. Tämä tuleekin mielenkiintoisia juttuja. Meillä on päästy vasta tässä niin kuin ehkä noin yksi kolmasosaa osaa menty, eli vielä on, vielä on matkaa jäljellä. Jatkuu osassa 6, jos tykkäät näistä videoista, niin tilaa kanava, niin näet sitten seuraavat videot mun kanavat löytyy kaikkia muitakin kontenttia. Video ja jakaa, saa tykätä, niin edespäin. TE-tä löytyy, enää ei kerkeä jouluksi, mutta joulun jälkeen sitten tulee paketti, jos tulee uusia teetilauksia ja äskellä jäseneksi voi liittyä semmoiset mainokset tähän loppuun taas. Ja ei mitään, nähdään tulevilla videoilla, Vespuitta, se on morjens.